300 patia. Kato tommonen. Tossa on 1, 2, 3, 4, 5. 250 patia on toi kallo. Tulit sä tänne? Tänne. Oho. Kato, voit ostaa tommosen. Siellä. Voi vittu. Paljon nää maksaa? Mikä tää numero on? Onks tää 7 vai? Kato. Tämä olisi kiva. Minä ostasin tämän. 800 000. Paljon se on? €20. Ei ole kallis. Tuus tänne. Siinä kato 2,5 € yllätyspakkaus. Kato. Tämmönen voi löytyä. Täällä on kivoja sukkia, hei. Mille? Kivoja sukkia täällä. Voi vittu, kato. Tossa kato tämmösiä koira. Shiba Inu. Voi helvetti. Thank you.
Mä ostan sukat tältä aina. Mistä sinä? 28 mulla varmaan ei ole. Ja
26. ราคาแพ็คละ 169 บาทเหลือเพียง 99 บาทปลาไข่ที่สะโมยาปกติราคาแพ็คละ 129 บาทเหลือเพียง 99 บาทโปรโมชั่นดีๆเฉพาะวันจันทร์และวันอังคารเท่านั้นค่ะ อันนี้จะต้องกดใจมาจบๆๆนี้ขอบคุณค่ะเปลี่ยนเนี่ย pieni on 40, 40. Vähän pieni jalkaiselle nää on. Ei nää mulle moi. Mä menen ylös. Soittiks se? Soittiko se vaan? Mä mistä sieltä pääsee? Nämä mahu mulle jalat. 28. Missä se on yläkerta?
Täällä. Meidän pitää mennä sitten tuonne Kroksikauppo. Sketsersejä. Voi vittu. Kato. On vähän painava. Wow. 50%. Mistä näistä tietää hinnan? Mä tiedän. Oliko se tämäks oli se, tota, se kenkäpaikka, mikä oli halalla? Mennään nyt sinne takas sinne hotelliin. Kohta se soittaa. Miten me päästään alas? Kettukauppa. Mä en tiedä mitä täältä ostaa, koska mä oon ihan sekaisin. Noita voi olla tuon nenä. Mutta tota... Meidän pitää mennä sinne hotelliin. Sketsersit. Haluan katsoa paljon sketsersit maksaa. Häh? Niin. On vähän halpoja. Onks nää... Nää on näitä slips. Vittu mä ostan täältä nää. Kato. Tossa on ykkönen. Niin, halpoja. Täällä on slipsi nyt, tota, 30%. Joo. $1,600, jos on koko. Nämä on pikkujalkoja. No. No,
No, tuppa tänne. Et sit... tosta. Täällä. Tule tänne näin. Käydään kattoo toi ulkoyksikö. Sitten mennään hotelliin. Kuluistuu, kato temppeli.